Vaimo! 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 Et usko, kun kerron. No mitä nyt? Mitä nyt? Niin, että mitä mä nyt sitten usko? Siis, miksi et sä kuulosta yhtään siltä, että sua kiinnostais? Kiinnostaa. No eikä kiinnosta, kun jos sua oikeesti kiinnostais, niin sä oikein vänkä ottaisit selville, että mikä tää mun asia on. Vai niin? Vai niin? Säkö et siis aio kysyä? En. Jaa, no, ei sua varmaan tää Italian matka paljon kiinnosta. Italian matka vihdoinkin meidän perheelle, Jaska, ihanaa! Haa, kiinni jäi takka! Nyt tää rupee mennä pikkasen liian pitkälle tää touhu. Heti kun puhutaan vähän matkailusta, niin johon rupee hamehelmat nousemaan, mutta se viimeisen nauraa, joka parhaiten nauraa, eiks niin? Ei ole mihinkään Italiaan olla menossa. Olisin vaan tullut kertomaan, että nyt on Kulta-Katrian taas puoleen hintaan. Ciao!